On muuten sellainen hauki nyt kiinni, että lähes mahdoton saada ylös. Tää on nimittäin aivan hirveä mötikkä. Tää on vetänyt melkein kaikki siimat. Ja tää kun vetää, niin se ei vaan tule. Se ei nouse. Ja vetää vaan. Ei oo perukkeita, ei mitään. Ihan hirveä pölli. Ei muuten mahu tuohon reikään varmasti. Oi saatana. Nyt se tulee pikkuhiljaa. Tää on heittämällä plus 5 kiloa. Aivan heittämällä. Joo. Tää on muuten se yksi, mikä kävi aikaisemmin mulla kiinni. Ootaisin sotkella koko homman. No niin. Jotakin tapahtuu. Ei jumala, se karkas siima kädestä vielä hieno homma. Eipä tässä. Joo. Ei jumalauta, se on joku heittämällä yli 5 kiloa. Jumalauta. Ihan karmivan kokoinen. Ihan kauhean.
Näki ees sen kalan. Ei tätä voi saada ylös. Siis ei tää kaidan reikä on liian pieni. Tää on lähes mahdoton saada ylös. Ja vaikka mä saan sen tuohon avannon reunaan, niin millä hitoilla minä siitä saadaan sitten? Kun ei se käänny ikinä tuohon. Voi valtava minkä kokoinen. Aivan järkyttävää tuo pää. Se on hyvin kiinni kyllä. Moro! Terve, ootteko pilkillä? Joo, alla. Joo, niin on minäkin. Tässä no täällä Piirittiniemessä lähdin kokeilemaan tätä yhtä kohtaa, mistä puhuin. Näin. Minä oon taistellut yhden valtavan hauen kanssa tässä 15 minuuttia. Ajaa. Mulla on vieläkin kiinni se tuossa koko ajan käy. Ihan valtava. Jaa. Saadaan ylös. Ei oo mitään perukkeita sun muita, niin en tiedä saanko. Ei se mahu tuohon putkeen. Minä katson, se pää on niin iso, että se ei varmaan mahu edes tuosta reiästä. Ajaa. Tää on joku, minä väittäisin, että 7 kiloa ainakin. Kairot toinen reikä. Yritä saa. Kyllähän se saattaa. Onko sulla se nostokoukku? On mulla tuo koukku tuossa onneksi, mutta... Kokeilet väkisin sillä vetää. Kyllähän se tulee. Jep. Mä väitän, että tää on niinku joku 7 kiloa. Voi olla. Ota ylös. Vähän se selvii. Niin kyllä. Mutta ainakin 5 kiloa. Hei, ihan sitä on varmaan 5 kiloinen. No kyllä, jos ei 5 kilo hauki kuuentuvan putki, niin ei kyllä yritä kyllä ihan paikka. Niin, no minä... 426 ja helposti meni. Niin, no joo, totta. Minä katsoin tuossa niin ihan siis hirveä tuo pää. Minä en tiedä oikeesti minkä kokoinen tämä on, mutta minä veikkaan, että se on lähellä sitä 7. Arvuttele vaan, ota ylös sieltä nyt. No ihan vitun vaikea saada, kun ei tämä tule tähän putkeen ollenkaan. Se vaan tuolla vetelee ihan omia. No, yritä taistella. Joo, minä jo vartin tää väsytelytys. Jos. No, jos se vetää tulee. No, en usko, mut katsotaan. Joo, mulla tällä roikalla me tultiin ihan eri paikka, missä ollaan ikinä käyty täällä jossain takana, niin mulla oli se, en nyt pysty sanomaan mikä se oli, mutta tuntuu ahvenelle oli ihan helvetin iso. Ai jaa. En osaa sanoa, mutta kyllä se vaan ahvenelle tuntuu äkkiseltä, mutta oli kyllä oikeesti iso ahven. Ai saat. Se saattoi olla kilokala ihan helposti. Joo, millä syvyydellä työ olitte silloin? Siinä ei ollut kuin 7 metriä. Joo, okei. No siinähän kannattaa uudestaan käydä sitten joskus. Niin, pitääkö. Me käytiin nuo kaikki peruspaikat, niin ei sillä ollut kuin... Joo. Me joitain tätä 300 asiaa, mutta ei sillä ollut se isoja kyllä. Joo, okei. Voitahan repiä se ylös. No katsotaan mitä tästä tullut. Minä ilmoittelin, jos minä saan tämän. Joo,
veit sillä nostokoulutus. Niin jep. Juu, no ei mulla muuta niin. Oho. Jep. On se valtava. Millä vitulla minä tuon otan? Mä en tiedä mitenkä päin se on. Se pää näkyy tossa, mutta... Ei saatana. Aivan valtava. Vittu kun sais videolle. Ihan hirveä. Tää on ihan mahdoton tehty. Siellähän se kahtelee, minä katon takaisin silmästä silmään. Eihän tämä nyt vittu, kun ei se tule, saatana. Ei mulla ole mitään, millä mä saan tuon ylös. Ei mulla ole mitään chanssia saada tuota ylös. Ainakin se on videolla. Jeuve. Terve! Vastasin, kun iskä on tuolla jäällä Ilpo luonut käymässä. Joo. Ei, mä tässä soittelin. Mulla on tämmönen jumalaton hauki kiinni tässä pilkissä. Mä oon puoli tuntia kohta väsytellyt tätä. Elää. Niin, joku ihan hirveä mötikki. Joo. Joku 7 kiloa varmaan näytti nopeasti katsottuna. Niin tuossa pilkissä kiinni, mutta kun en minä saa tuohon reikään sitä sattuu, se pää on niin älyttömän iso. Niin ei mulla tähän reikään mahu tuo kala, että minä en tiedä mitenkä minä tämän saa ylös. On mulla nostokoukku, mutta kun ei se käänny se pää tuohon reikään, että minä voisin tehdä mitään. Se katellaan silmästä silmään tuossa välillä, että mitä tehdään, mutta ei tässä voi tehdä mitään. No etkö sä pystyis, että laittaa se ongen johonkin, että se ei se, en minä itekseen saa kaadattua mitenkään toista reikää, en mitenkään. Se karkaa sitten. Niin en minä tiedä mitä tässä pitäisi tehdä. Nyt se kannattaa tulla tuolta tänne päin kyllä. Joo. On ihan älytön on tuo pää jo pelkästään kun käy tuossa pyörimässä avannolla. Niin ihan siis valtava, siis ihan älytön. Minä näen sen koko ajan tuossa. Ja se on taas semmoisessa pikkupilkissä. Pikkupilkissä ja se on tuo siima pyörähtänyt tuolta kiduskanne ympäri. Ja minä en saa käännettyä sitä sen takia kun se on tuolta mennyt
Niin. Tää on melkein 10 kala on tämä nimittäin. Kattelen sitä just tuossa näkyy. No entäs jos sulla koukkukerta, niin ei kun vaan sinne johonkin. No minä yritän. Täh? Yritän suohaa sitä sattumaan. Käännellä tossa. Ja väkisin, kyllähän se nyt sieltä väkisin tulloo, eikä se nyt voi siihen jäädä kiinni. Niin, ota. Nyt ois lähellä tossa. Lähellä ois tossa. Kuvaan saathan sille. Kuvaan. Nyt mulla on se kiinni, mutta nouseeko se? Kestäkö tämä koukku? Väkisin tuo. Kyllä se nyt nousee. Ai et. Aivan valtava. 10 kiloa. 10 kiloa. Onko se puntaria? On. Se on 10 kiloa. Punnihe. Punnihe. Aivan möti. Voi valtavaa. Missä sä oot? Pirttinen, jos mulla on videolla koko kalaa tossa, niin... Hyvä. Lähetähän se sitten. Ei herran jumala miten iso. Nyt pitää punnita, siis nyt mennään lähelle 10. Joo, minä ootan. Ei ihan 8 kiloa varmaan, mutta kuitenkin. Minä ootan punnihe. Joo, pitää kohta ruveta punnita. Vähän aikaa tasoittaa hengessä tässä. Puoli tuntia meni. Puoli tuntia. Melkein puoli tuntia.